Heippa kaikki! Pitkästä aikaa, että mä laitan vähän kameran kauemmas, niin ei oo ihan siinä teidän, tai mun naama siinä ihan teidän hollilla. Ei oo kuule hetkeen. En edes muista milloin viimeksi on tehnyt videohöpöttelyä teille, eli nyt on ihan hyvä aika siihenkin. Mun ääni on vähän hassu, mulla on vähän flunssaa, tai siis mulla on kurkku kipeä, mikä lieppöpö menossa, mutta ei anneta sen estää jutteluja. Musta tuntuu, että mä oon parempi ehkä tuomaan niitä mun fiiliksiä ja niitä mitä kuuluu juttuja tälle videon muodossa, kun että mä kirjoittelen, koska alun alkaen silloin kun mä aloitin Look Labelin, niin mun periaate oli, että mä haluan, että te kuluttajat ja asiakkaat tiedätte, että mikä Look Label on ja kuka mä olen ja mitä täällä suunnilleen hääräillään. Sillä linjalla, vaikka on aika kiirettä, niin sillä linjalla mä haluan, että mennään koko ajan. Eli sen takia mä täällä kiireestä ja flunssasta huolimatta olen, ja sen takia myös haluan, että teille jää se fiilis, että ihan yhtä lailla mä olen ihminen, ja vaikka Look Label onkin niinku yritys, niin täällä on ihmisiä, jotka häärää täällä taustalla, että tullaan sitten omina itsenemme vähän esille, ettei peitellä, ei kiillotella. Mä en halua, että ollaan liikaa niinku kiillotellaan asioita, että semmoisen vaikutelman haluan, että teille välittyy, että täällä on ihan ihmiset Look Labelin takana, ja me täällä, jos tehdään postauksia tai ihan mitä vaan verkkokauppaan liittyvää, niin on aina joku ihminen luonnollisesti, mutta se unohtuu helposti, että siellä on aina joku mun tyylinen ihminen, joka tekee niitä töitä. Mitäs mulle kuuluu? Mulle kuuluu siis flunssasta huolimatta oikein hyvää. Mä oon häärännyt viimeiset kuukaudet tietenkin verkkokaupan markkinoinnin ja myynnin parissa. Ja yksi isoin asia, minkä parissa mä oon työskennellyt, on Look Label Design-tiimi. Ja mä en sen enempää siitä kerro, koska mä oletan, että te osa tiedätte jo siitä, jos ette, niin siellä on videopostauksia siitä, mikä sen tiimin tarkoitus on ollut ja mitä me tehdään, mutta on ollut kyllä ihan mahtavaa, että ollaanko me nyt 3 kuukautta suunnilleen oltu yhdessä, niin on kyllä mahtava porukka kasasti tietenkin, ja sitten myös sekin, että meitä kaikki yhdistää siis sellainen homma, että me halutaan edetä jossain omassa asiassa tai unelmassa tai yleensä siis liittyy uraan ja tämmöisiin tavoitteisiin, mitä lähtee tavoittelemaan. Se on jotenkin niin hauska huomata, että itsellekin, vaikka mulla on ollut se koko ajan se oma unelma ja tavoite Look Labelin kautta, mutta jotenkin kun se on vielä yhdessä, me kaikilla on jotenkin se että vitsi haluaisi olla tuolla ja unelmoista, saisi tehdä asiaa, niin jotenkin itsellekin alkanut tulemaan sellainen vielä isompia asioiden unelmointi siinä porukassa, että ehkä se onkin mahdollista, että ei pelkästään siis, että ollaan saatu Look Labelin, siis meillä tulee mallisto kasvaa vuoden aikana aika laajasti vielä, mutta ei pelkästään, että on yritys saanut, vaan mä oon henkilökohtaisesti saanut tosi paljon niin kuin irti, ja mä uskon, että moni muukin siellä meidän tiimistä, että saa sitä uskoa itteensä, ja siis se on ihan mieletön voima, kun yhdistää niin kuin porukkaa ja semmoista tekemisen meininkiä. Niin mä kyllä suosittelen muillekin, jotka olette tämmöisessä tilanteessa, jos yritys tai muu, niin kerätkää semmosia ihmisiä ympärille, jotka on niinku samalla ajatusmaailmalla, että haluaa mennä eteenpäin, koska se puskee, niin se ei edes tajukaan, kun se puskee eteenpäin se fiilis ja se voima siinä. Et en mä usko, että mä olisin ollut Labelin tässä tilanteessa, ellei mulla olisi porukkaa kasassa, että on tullut kyllä hyvin läheiseksi heidän kanssaan. Tänään meillä onkin muutaman jäsenen kanssa mennään yhteen markkinointikoulutukseen, että just siellä tulee sitä, kaikki haluaa kehittyä. Sekin on niin kuin mun mielestä tosi mahtavaa. Mä haluan olla semmoisten ihmisten parissa, koska itsellä on se elämäntila, että mä haluan semmoista, jotka haluaa itse kehittyä ja koko ajan niin kehittää sitä toimintaa. Ja se on vaan, tai ainakin mulle se on, niin kuin huomaat, että mä innostun siitä tosi paljon, koska itsellä on se kehittäminen niin sanotusti käynnissä, niin sit kun sä pystyt prosessoimaan sitä semmoisten ihmisten kanssa, jotka käy niitä samoja asioita läpi, niin onhan se luonnollista, että siinä tulee kehitettyä itsensä myös samalla. Mutta joo, ihan mahtava porukka, ja tuutte varmasti kuulemaan heistä vielä paljon ja näkemään, ja
ja varmasti niinku Label tulee rytinällä edistyy heidän kautta. Mutta tosissaan viimeiset kuukaudet on ollut aika työntäyteisiä ja mä oon yrittänyt myös silleen aika rauhallisesti mennä eteenpäin, koska koen, että on silleen siinä silleen fiksu ihminen, että ymmärrät, että jos se kaikki tulee niinku kerralla, niin ei siinä pää pysy enää mukana. Eli on ottanut niinku rauhallisia askeleita, eli keskittynyt asiakkaisiin ja asiakaspalveluun, ja nyt ne tuotteet on pakattu kauniisti ja siellä on huoliteltu se kädenjälki siinä. Että sitten kun alkaa sählää sinne tänne, niin sit ei niinku tule palvellakseen ketään. Eli on silleen ottanut rauhallisesti asioiden suhteen, että vielä ei ole sille oikeastaan myyntiä tehty oikeasti niin kunnolla. Että se alkaa sitten tässä kevään aikana. Että nyt ollaan sitten tehty virheitä. Niitäkin on tullut tässä tehtyä jo paljon ja huomattu, että mikä ei toimi ja vähän, että mihin aikaa menee hukkaan. Niin että koittaa tehostaa sitä omaakin tekemistä. Niin semmoisia asioita on viime päivinä tehty. Ja meillä on lapsimessut tulossa 3 viikon päästä. Hui hei, on paljon hommaa. Niihin ollaan jo ihan hyvällä mallilla, mutta on vielä sitten semmosia, kun ollaan ensikertalaisia, niin joutaa vielä vähän niin kuin kertaamaan ja aika paljon turhaa työtä tehdään vielä tässä vaiheessa, kun ei olla varmoja asioista, mutta on hieno osasto tulossa. Jos olette tulossa lapsimessuille, niin tulkaa ihmeessä käymään, että kyllä mulla on aina se oma tyyli on semmoinen mieleen se painuvaa, että mä teen semmosia ei helppoa ratkaisuja, että mistä täytyy aina olla joku semmoinen särmä, että jos olette siellä päin, niin tulkaa moikkaa. 6M41 on meidän numero, niin tulkaa moikkaa. Ja siis mua moikkaa, mä haluan, että tuutte hihkaseen mulle ja kertomaan, mitä kuuluu ja miten Look Label on teidän mielestä niin kuin pärjännyt ja mikä fiilis teillä on Look Labelista. Että sehän olisi mulla aivan taivaallinen, että mä saisin siellä kuulla teidän fiiliksiä meistä. Ja ihan ylipäätänsä kaikkea mahdollista keskustelua, niin sitä mä ootan jo innolla. Eli sitä kaikkea me ollaan tehty. Messuja, asiakkaita, tuotteita, pakkaamista, verkkokauppaa, Look Label Design-tiimiä. Siitä on koostunut mun viime kuukaudet. Ja kun katsoo mun edellisiä videoita, niin onhan siellä huima kehitys tapahtunut niin kuin mun ajatusmaailmassa. Ja siinä että vielä on epävarmuutta ja on sitä että jännitystä ilmassa, että miten tämä asia lähtee toimia muuta, mutta on tullut tosi paljon varmuutta tietenkin, kun on tullut paljon onnistumisia, niin ne on tuonut semmoista varmuutta ja mä tiedän tasan tarkkaan, miten mä tästä etenen, että se ei ole enää semmoinen sit sen kanssa enää haahuilla, että äkkiä ne asiat sitten lähtikin etenee. Mä haluan tähän loppuun vielä esitellä pari tuotetta. Mä oon saanut kommentteja sellaiset, että vau, että toi teidän neuvolakorttikotelo, joka on siis meidän myydyin tuote, että se onkin tosi laadukas. Ja eihän se kuvien kautta, eihän se tuu esille sieltä verkkokaupasta. Kyllä nyt mä sen tajusin, niin mä halusin, että te näette tämän meidän myydyin kotelo, tämän Panda-kotelo. Tää on itse asiassa mun ja Markuksen ihan ensimmäinen, mikä me ollaan suunniteltu, tää printti. Tää on ihana. Niin mä halusin, että te ymmärrätte, jotka mietitte, että olette ostavanne tätä. Eli tää on tämmönen kovakantinen. Tää ei oo niinku ehkä ei oo noin, mitkä ne on? No, sanokaa nyt. Muovista tehdyt, niin ne taittuu ja muuta. Täällä on paksu. Markus nyt suuttuu mulle, koska mä en osaa sanoa näitä termejä. Meillä Markus tosissaan tietää tämän puolen, mutta onko tää pahvi täällä välissä ja sitten tästä on tää paperi päällä, mutta ei niin vei. Siellä on tosi paksu pahvi siellä ja siihen laitettu sitten paperi. Eli tää printti tulee sitten siitä, mutta ei taituma kuinka mä tätä vääntelen, että sen verran laadukasta on. Ja sitten täällä on nämä sisätaskut, jossa mä käytän tosissaan lasten neuvolakorttikotelo ja tähän menee Kela-kortti tosi hyvin. Tällainen on tää meidän kotelo ja tää on ihastuttanut kaikkia melkein, kenen kanssa mä jutellut jälkeenpäin kun on saanut, niin ovat yllättyneet tästä. Ja sitten mä haluan esitellä tämän mun suosikkikotelon, eli tää on tää, me sanotaan tää Diamond tätä materiaaliksi, tää nimi on Diamond. Niin tää on tämmönen tikkikuvioinen ja tässä on tää ruusukullalla tehty tämmönen, tähän vähän valoon saattaa näkyä vähän huonosti, mutta tää on tämmönen ruusukullan värinen foliopainatus ja sitten tuolla on tuo teksti, että
Tää on tää Diamondin tää peike tikkikuvio on ihan meidän myydy, että ja tää on itse asiassa munkin suosikki jostain syystä, että mä oon varmaan itse suunnitellut täysin. Eli senkin takia, että tästä on tullut mun favorite. Ja sama juttu, täällä on tää sisätasku sitten, mihin saa kaikki tärkeät jutut sitten neuvolan käynnin ajaksi talteen. Sitten toinen, mikä on meidän suosituote, on tää passikotelo. Mä olin viikonloppuna itse käymässä Prahassa ja mulla oli eka kerran tää mun oma passikotelo käytössä. Ja me oltiin mä vein mun kavereille tietenkin kanssa kaveriporukalla, niin kyllä me sitten kun me oltiin just esiteltiin tai näytettiin sitä passia turvatarkastuksessa ja aina kun mentiin lentokoneeseen, vitsi kun mä just ajattelin, että tää on niin kätevä, sitä ei tajua ennen kuin sen omistaa, että miten kätevä se on, kun se passi, sun ei tarvitse kaivaa sitä sieltä laukun pohjalta, vaan sulla on tää, ja sitten kun tää on niin kovakantinen, että tähän menee just se lentolippu, että se ei mene ruttuun ja muuta, eli siellä on sinne me laitettiin passi niin kuin toinen sivu tonne ja toinen tonne, ja sitten se vaan kätevästi vilautat sen sieltä ja sitten sieltä lentolippu. Eli suosittelen kyllä, tsekkaan nää. Meillä löytyy siellä tosi paljon erilaisia näitä printtejä ja värejä. Mutta tää oli kyllä kätevä. Tää on ihan vinkkinä. Ja sitten just kun me ollaan koitettu tehdä näistä meidän tuotteista, just miettiä, että niistä tulee se laatu ja sitten se, että näissä on se ajatus takana. Ja kun tääkin, että on kova pinta, niin kyllä niin kuin hintalaatuisuhde näissä on meillä kohdillaan. Eli kannattaa tutustua, mutta sitten jos olette tulossa sinne lapsimessuille, niin siellä ehdottomasti päästä pyörittelemään näitä. Että jos tuntuu, että ei uskalla vielä tästä suorilta käsin tehdä tilausta, mutta siellä viimeistään niin päästä tutustua. Ja meillä on tarkoitus kyllä tämän vuoden aikana mennä tulla muuallekin meidän tuotteiden kanssa, että pysykää ihmiset kuulolla, niin päästä tutustumaan meidän mallistoon ja meidän tiimiin sitten eri tilaisuuksissa, että kyllä täältä tullaan. Niin. Mä toivotan mukavaa kevättä ja nähdään lapsimessuille te, jotka olette sille tulossa, että siellä me odotellaan teitä intopiukeena. Osasto täynnä kaikkea kivaa ja ollaan kuulolla, laittakaa viestiä, jos tulee jotakin. Mä olen täällä teitä varten ja joo, kaikkea hyvää kaikille. Moi moi!